No se näkyy oikeastaan kolmella tasolla. Yksi on ihan julkaisutoiminta, toinen on, miten me julkaistaan ohjelmistoja, koodeja, ja sitten kolmas on, että miten me käsitellään dataa. Julkaisutasolla se periaate on siinä, että me pyritään julkaisemaan lehdissä, jotka on mahdollisimman laajasti saatavilla. Ei välttämättä Open Access-lehdissä, jos mä mietin omaa alaani, niin suosituimmat lehdet on sellaisia, jotka on useimmilla instituutioilla käytössä. Ja jos esimerkin otan, niin vaikka Physical Review Letters, jota julkaisee American Physical Society, joka on voittoa tuottamaton yhteisö. Siinä mielessä APS-lehtiin useat yliopistot pääsee käsiksi. Ja mä sanoisin näin, että oikeastaan fysiikan aloilla se tieteellinen vaikuttavuus ja sen artikkelin saatavuus kulkee aika lailla käsi kädessä. Sitten tietysti on myös Open Access-lehti, esimerkiksi New Journal of Physics, joka on hyvin suosittu ja sillä on aika korkea impact factor. Sitä on käyttänyt ihan itse. Siinä maksaa noin 1 000 euroa julkaiseminen. Et se ei ihan ilmaista ole, mutta sille yleensä kyllä sitten löytyy rahoitus. Mutta sitten mä haluaisin mainita vielä tästä julkaisupuolesta, niin archive.org, joka on tämmöinen preprint-palvelu, jonne käytännössä matematiikka ja useimmilla matematiikan ja fysiikan aloilla laitetaan kaikki julkaisut ennen kuin ne julkaistaan varsinaisessa lehdessä. Tätä ylläpitää Cornellin yliopiston kirjasto ja sitä tukee sitten myös Yhdysvaltain kansallinen tiedeakatemia. Siellä on yli 1 000 000 artikkelia tällä hetkellä ja se on muodostunut oikeastaan alan standardiksi, eli sitä kautta kuka tahansa pääsee sitten käsiksi tutkimustuloksiin. No niin, sitten toinen asia, tämä oli vasta ensimmäinen, joka liittyy tähän julkaisemiseen. Toinen asia on sitten koodien julkaiseminen. Että meillä on, ja oikeastaan alalla se yleisin periaate, että käytetään GPL-lisenssiä, eli General Public License. Se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa voi ilmaiseksi käyttää sitä koodia, ja ei ainoastaan käyttää, vaan kopioida sitä, muokata sitä ja levittää eteenpäin. Kunhan sitten, kun levittää eteenpäin, niin se pitää tämän GPL-lisenssin. Tämä toimii erittäin hyvin, se on reilua, kaikki pääsee käsiksi ohjelmistoihin, voi soveltaa niitä. Ja mitä tutkija siitä saa tämän helpon saatavuuden lisäksi, on sitten viittauksia. Että yleensä se koodi kannattaa sitten julkaista myös jossain lehdessä ja pyydetään sitten, että jos käytät meidän koodia, niin viittaa tähän lehteen. Kolmas asia, sitten tämä datan julkaiseminen. Sitä tehdään vähemmän ihan siksi, että meillä on aika huikeita datamääriä käytössä. Yleisempää on julkaista sitten ne parametrit, joilla tulokset on saatu. Et kuka tahansa voi sitten esimerkiksi käyttämällä näitä ohjelmistoja, jotka me jaetaan, kuka tahansa voi toistaa ne tulokset. Mä oon tässä parin kertaan puhunut tästä Archive-palvelusta, niin toivoisin, että tällaista olisi useimmilla tieteenaloilla. Et tällä hetkellä se on tosiaan niin fysiikka, matematiikka ja tietyt muut luonnontieteet, mutta toivoisin, että se olisi yleisempää muilla aloilla. Ja se vaatisi ehkä sitten sen, että joku yliopisto ottaisi ikään kuin tämän palvelun haltuun ja sitä kansallisesti tuettaisiin. Ja siitä tulisi standardi kyseisellä alalla. Niin kuin on tullut tästä Archivista ja Cornellin yliopisto on saanut siitä aika paljon hyvää mainetta. Ja siitä on tullut meidän alan ihan standardia. Tämmöisiä standardeja toivoisin. Onhan näitä rinnakkaistallennuspalveluja, mutta ne on aika, en ole itse niihin hirveästi perehtynyt, koska meillä on tämä alan oma standardi niin vahva.